On kyllä vähän sameeta tuo vesi kanssa. Täällä aina. Semmonen lippa. Tupla blade ja sit on opossumikarvaa ja sit on vähän jäniksen karvaa tossa kanssa. Ite valettu pää. Pyörii. Vaan niin tummaa tää vesi, että kokeillaan. Ensimmäisellä heitolla tonne siimat poikki. Hyi vitsi. Angustuura. Ai. Kokeillaan, onko täällä sitten ahventa. Joo, mä luulen, että tästä saisi toimivamman, kun toi olisi tinaa toi pää eikä lyijyä, niin se painas semmoisen 40% vähemmän. Kyllähän se potkii tuo pyrstökin tuolla nätisti. Täällä on varmaan semmoista mikroahventa joka puolella kyllä. Semmosta mä lähdin hakemaankin. Sulla on liesot vieheet siihen. Ne on niin mikroja. Oho, miten se tonne asti lensi? No, se ihan hyvä kokoinen. Ei me lähetäkään vielä mihinkään. Ei oo tää nyt hetkeä olla tässä. Taas tommonen kun ilmestyy. Niin ei ole mikään nypykään ollut vielä. Vähän häiritsevää. On tää syvempi kuin Ridasjärvi, mutta not by much. Nyt mä manaan meille onnistumista. Seuraavalla 3 heitolla joku saa. Siis manifestoit vai? Siis niin totta. Ja ensimmäisellä jossain lumpeessakin. Mulla on kaulassa menee tommonen kättis. On nyt pakko. Pitäis laittaa koukkuukin tommonen. Kalastella sille. Kato, mä sain ruohosaaliin. No, meidän veli manaa meille kalat tuolta kohta. Vähän se on. Jokohan se on saanut sen veneen sieltä. No, kokeillaan vähän ahventa kanssa. Ihan mini-affena. Irtoa varmaan kuulet kohta tosta. Ja just kiinni. Ota mukaan. Jee, ensimmäinen kala. Pikku game changerille. Lähti vissiin irti. Tossahan se on.
Joku lusikka täällä on. Kato tommonen minno. Kato. Minnospuuni. Pikkunen ahven nappasi. Noin. Lumpeikon reunalta sieltä. Aika hitaaseen tommoseen niinku ihan pientä pompottelua ja tollasta siinä. Kalaa. — 70-grammanen ahve. Ei muuta kuin irri pois ja pussi. Katsotaan kelpaako sirppipyrstä kaloille. Oi vittu. Oli aika äkäinen kala, vaikka ihan super pieni, mutta sirppipyrstö kelpas heti kun vaihtoi sen Game Changerin pois, niin heti seuraavalle heitolle. Tommonen pikku spinneriperho. Sillä tulee. Katohan ne. Oi että kun propelli pyörii siellä nätisti. Mä otin vielä lukkoleikarin pois ja nyt rupes oikeesti tulee kalaa. Ja heti kala. Mä sanoin. Se on särkikala. Ei joku saa sorva. Ota mukaan. Mitä vitsiä? Ei oo punaiset, tää on lahna. Lahnan Beeru. Lahnan poikainen. Siitä saa kans putkikalaa. No saa. Siitä saa hyvän thumbnailinkin videolla. Jaska on cold hate. Ahvenen. Pikku. Offena. Vielä pienempi. Tää on semmonen oikein kunnon purkkiahve. Ei nyt ota. Täytyy olla enemmän luonnollinen. Sulla selvästi. Mikäs tää on? Ei se irtos. Tää oli varmaan lahna. Se alkoi vetää tonne. Mikä näköinen toi on? Sieltäkö niitä tulee? Kävi ihan pinnasta hakemassa. En mä jaksa sitoa niitä siimoja yhteen. Menee paljon pidempään. Ooh, brother. Ooh, baby. Sieltä nappasi pikkunen. Ne on ihan tossa, ei ne oo tuolla heinikossa nyt. Ne on tossa. No tossahan menee joku tommonen pikku heinikko. Pitäisikö meidän tota pommittaa? Ai niin onkin muuta. Mutta jos niitä on tässä nyt pyörii, niin Tai vähän parempaa. on se joo. Ei oo ihan yhtä pieni kuin ne, mitä mä vedin tossa ihan aikaisemmin. Katohan affenahti. Pinkkiin moppiin. Eikö tässä vois kuvitella, että täällä olisi hauki? No vois kuvitella joo. Sitä vois kuvitella vaikka mitä. Lateksi laukku. Tää näytti niin kalaiselta paikalta, mutta ei tästä nyt oo kyllä tullut ihan hirveesti. Ensimmäinen hauki! Noniin. Onhan se ihan... Ei se nyt ihan pikkuinen oo. Laukku. Otetaan vaan.
Mä oon niin tyytyväinen, että mun kameran päällä näkee tää yhden amatöörin touhuja täällä. Nyt se pääsi. Drive-by boating. Kato nyt tota. Ei menee vapaa. Ei ollut lähellä. Ei, hyvää päivää. Nyt on Crazy Brotherit koolla täällä taas. Nyt täällä pystyy niinku soutaa. En mä pääse takaisin onneksi. Takas rantaan. Niin. Mä jään tänne sit. Älä mene sinne kiviin. Älä mene sinne kiviin. Siinä on aika matala. Ok. Mä oon niin iloinen, että on. Ai. Sä vielä ehdotit, että sä voisit ottaa sen veneen. No ajat. En tiedä. Morjes. Joo, hieno. Jäätävä pölli. Tähän tuli parvi paikalle. Aika hieno hyppättävä. No ei oo ihan parempi. Olisi kyllä parempi, jos toi olisi silleen niin menisi sivulta tuo ankkuri, niin meillä olisi kaikilla enemmän kyllä tälleen. Oliko se keinu vielä edes takaisin? Niin katos, täältä nappasi. Onko hyvä? Jäätävä pölli. Kato. Tip. Heitte lottoon. Paa. Heti kun vaihoin, niin eka hei. Sitten sä alkaa miettimään, have I been Niin. wasting my time? Tänään mä mietin, että pitäisikö tätä ottaa pois. Tää sopii tämän päivän värimaailmaan kyllä. Niin. Kala. No. Mulla ei oo vaan väkästä tässä. Tässä koukussa ei ole väkästä, niin ne ei pysy kiinni niin hyvin. Sitten lähdetään muut perässä. Älä viitti. Nyt ne ei oo siinä taas. Ne on jossain muussa kohtaa. Tahtaako ne jotain syöttikaloja siinä?